Moikka moi! Aika katsoa iso kasa ostoksia. Olen yrittänyt kuvata tätä aina silloin tällöin, mutta sitten on tullut lisää ostoksia, niin ajattelin, että nyt näytän sitten kaikki kerralla. Yritän muistaa, mistä olen tilannut. Ja aloitetaan niistä helpoimmista. Eli teen pienen tilauksen Bearel-verkkokauppaan, mistä tilasin muutamia juttuja. Eli Maybellin kasvonaamiot on superhyviä. Ne on tosi kosteuttavia ja sitten näiden kangas on mukavan ohut, mikä asettuu kasvojen iholle oikein mukavasti. Näitä tilasin oikeastaan kaksi, mutta sen toisen olen jo täyttänyt. Sitten Holika Holikalta Big Clear Blackhead Perfect Sticker -tarroja. Eli nämä on niitä nenälle laitettavia lappusia. Tässä ei ole mitään muuta kuin niitä nenäversioita. Ja tässä on muistaakseni 10 kappaletta, mikä on ihan mukava määrä. Riittää kumminkin ihan pitkäksi aikaa. Sitten loppuneissa vilahti se It Skin Aloe Soothing Geeli, niin tilasin tämän siihen tilalle. Eli tämä on Tessaem Iceland Hydrating Soothing Geel. Ja hyvin samantyylinen, mikä oli se itsekin merkinkin. Mutta tämä on 300 milliä, kun se taisi olla, onko se alle 100 millinen se itsekin merkin. Tämä on vähän pölyinen, kun se on ollut tuossa odottamassa kuvausta. Ja sitten kesää varten Holika Holikalta Aloe Soothing Essence. Tässä on suojakerroin 50. On vedenkestävä ja sopii kasvoille sekä vartalolle. Ja mitä sieltä luin arvosteluja, niin tämä olisi kuulemma tosi semmoinen nopeasti imeytyvä. Ja ei jätä siis semmoista niin kuin lähmäistä pintaa kasvoille, mikä on plussaa. Sitten Kiksiltä tilasin pari juttua. Käytin näihin ne henkilökohtaiset alennukset. Onko se nyt se 25%? Niin tilasin Mäkin tämmöisen matkakokoisen pigmentin. Tää on sävyssä tän. Ja vaikka tää on tämmönen pienempi versio, niin varmasti silti riittää ihan useammaksi käyttökerraksi. Ja sitten Kiksiltä pari essietä, sillä nämä essiet oli Club Kicks -tarjouksessa, niin ostin näitä. Nämä on normaalihinnaltaan siellä 14 euroa, niin alennuksen jälkeen näille jää 11 euroa. Tämä on semmoinen pikakuivattava päällyslakka, mistä olen tykännyt tosi paljon. Ja sitten toisen Kiksin alennuskupongin käytin Ritual sinne settiin. Ja otin The Ritual of Mer-setin, johon kuuluu tämä Home Perfume. Tämä on 50 millinen pulla. Sitten siihen kuuluu tämä vaahtosuihkugeeli, eli mikä tulee sitten vaahtona ulos. Tämä on kanssa 50 millinen. Ja sitten 70 millinen shampoo. Ja lisäksi settiin kuuluu vielä se vartalovoide, mutta tiedän, että en ota sitä itselleni käyttöön, niin se ei näissä sen takia ole. Sitten Lykolta kanssa vähän jotain. Itselleni uusi merkki, tämmönen kuin Stay Well ilmeisestikin. Ja se näyttää tältä. Eli kaksi kangasnaamiota. Toinen on persikka ja toinen on sitten ananas. Sitten Soap and Glorin Clean on Me -suihkukeeli. Tää on se varmaankin ihan ensimmäinen suihkukeeli, mikä heiltä on tullut. Eli on se Original Pink -tuoksu, missä on ruusua ja bergamottia. Sitten tätä oli viimeinkin saatavilla, eli Essence Fix and Last
Makeup Gripping Jelly Primer. Tää on ollut tosi monesta paikasta loppu. Tää pitäisi olla alkoholiton sekä silikoniton. Tässä on 29 milliä. Ja on tommonen pumppupulla. Sitten Essensen Hardcore Fruity Lip Balm. Tätä on muutaman kerran käyttänyt. Tässä on siis tommonen sydän keskellä. Muistuttaa siis niitä Elfin vastaavanlaisia huulituotteita. Mutta tää on ihan tämmönen huulivoide. Ja omani on tää keltainen niin sitruunan tuoksussa. Tässä ehkä just itse haistan sen sitruunan. Sitten Long Lasting Hydra Matte Huulipuna. Tää on sävy 404 Virtu Rose. Eli on tuo Virtu-Rose nimessä. Yritän saada tämän auki. Tässä on tuoksu. Tämän näköinen. Tämä tuoksuu jollekin hyvin tutulle, mutta en saanut oikein päähän, että mille tämä oikein tuoksuu. Tälläkään ei ole tainnut mainita tuoksua. Mutta on siis jonkinlainen tuoksu tässä. Sitten tein, enpä se ole tehnytkään, kun Lykolta vielä pari juttua. Opin kynsilakat oli 90 kappale, niin ostin 2 lakkaa siitä uudesta Xbox-kokoelmasta. Ja tilasin sävyt Pixel Dust. Ja tää on nimensä mukainen tämmönen niin kuin vaaleanpunainen lakka, mistä on sitten tuommoista paljon hopeaa, tuommoista lastua, mikä sitten näyttää vähän semmoiselta pikselimäiseltä. Ja toinen on sitten sävyssä Heart and Console. Katsotaan, miten tarkentaa. No, tuosta. Ja tää on tämmönen punainen shimmerlakka, missä näkyy vähän tuommoista kultaa kautta oranssia, shimmeriä. Ja sitten tein pitkästä aikaa Hypnotic Polishille tilauksen. Heitä nimensä mukaisesti löytyy kynsilakkoja sekä sitten leimaustarvikkeita ja niin edelleen. Tilasin 5 lakkaa sieltä. Ja ensimmäisenä muistaakseni Alellaarista tää INNP:n Happy Thoughts, eli ajatuksia, iloisia ajatuksia. Sitten KBS Shimmeriltä sävy All Fired Up. Tää on termolakka, eli sen takia tuossa lopussa on tuo T-suluissa. Sillä vaihtaa sitten lämpötilan vaikutuksesta sävyä kynsillä. Sitten Masuralta. Tää on sävyssä Flash. Ja tää on semmonen heijastava lakka, mikä muistuttaa vähän heijastimen antamaa sitä NS-valoa, kun ajovalot tai joku muu valo osuu siihen. Sitten Fluid Opal, tää on myös Masuralta. Kamerassa ei oikein näytä millekään, mutta tässä on tämmöstä pientä shimmeria mukana. Lakkapohja on vähän tommonen niin kuin maitomainen sävyltään. Ja sitten Masuralta vielä 3. lakka, tää on sävy Sun Kids. Täällä on tuommoista mustaa, olkohan tuo matta glitteriä ja sitten on tuommoista
vihreää isompaa seassa. Ja sitten vielä Revolutionin tilaus. Aiemmin nähtiinkin jo yksi tuote siitä, eli se Friendit joulukalenteri unboxaus, niin sen tilasin sieltä myöskin, mutta sitten tässä on nyt ne muut. Ja oikeastaan nämä melkeinpä kaikki taas olla jossain alennuksessa. Eli sieltä lähti tilaukseen tämä Friends X Revolution sarjan Grab a Cup, Cappuccino Body Scrub, eli kahvikuorinta. Ja siitä jää sitten käyttöön tämmöinen takeaway-kuppi, mikä on ihan näppärä idea. Sitten I Heart Revolution Elf kokoelmasta Son of a Nutcracker Snowballs Bat Fissures, eli tämmöisiä kylpyfissereitä, mitkä ei oikein anna, tai yleensä nämä ei anna vaahtoa, ne vaan suhisee siellä kylpyvedessä. Sitten Simpsonit kokoelmasta. Tämä tuli viime vuoden Halloweenin tienoilla. Eli The Simpsons Treehouse of Horror Lip Gloss kautta Liquid Lipstickset. Ja tämä oli ilmeisesti Donut Head Homer. Tämä näköinen pakkaus. Ja tämä on itse asiassa ihan laitettu kiinni. Saan kunhan tätä auki. Tässä on tämmöinen ihan hyvällä liimapinnalla oleva sinetti. Yritän repiä tätä pakkausta auki, kun ei nyt satu olemaan mitään semmoista tässä lähellä, että saisin nätisti aukastua. On kyllä kestävää tää pahvikin, että ei sen puolen. Noin, nyt sieltä ehkä saa ne pois. Eli tämän näköiset. Näissä on Homerin kuva. Vasemmalla on se huulikilto. Ja oikealla on sitten se nestemäinen huulipuna. Eli nämä on tämmöiset. Huulipuna on tämmöinen nudensävyinen ja tämä huulikilto on, tämä ei ole mielestä ihan kirkas, vaan tässä on ihan pienesti jotain sävyä mukana. Sitten I Heart Revolution Coco Bebels lumiväripaletti. Eli tämän näköinen. Täällä on myöskin muutama pigment mukana, joita ei suositella siis silmiin laitettavaksi, koska ne voi värjätä. Ja tämän näköinen on paletti. Täällä on tämmösiä muronkuvia ympärillä. Ja sitten tässä on itse sävyt. Elikkä tämän näköinen paletti ja siellä on sitten ihan löytyy peilikin. Ja sitten samaisesta kokoelmasta kylpykristalleja. Ja näitä oli muistaakseni saatavilla semmonen niin kuin NS-suklaamuro. Ja sitten oli tää hedelmäinen
versio. Ja sitten silloin uusimmasta kokoelmasta, nythän sinne on tullut jo, onko se Powerpuff Girls uusimpana, niin I Heart Revolution X Dr. Seuss, I Crayon Set. Ja nämä oli itse asiassa ainut, mitkä oli normaali hinnalla. Ja käytin sitten yhden alennuskoodin, millä sain tästä 3 € pois. Tämä oli settinä. Itseäni kiinnosti vain oikeastaan muutamat sävyt, mutta näitä ei saanut silloin ainakaan erikseen ostettua. Niin tilasin sitten tämän koko setin ja pistän osan tuotteita sitten eteenpäin. Eli semmoisia ostoksia tällä kertaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!